Ja moikka vaan moi kaikille. Ja nyt ollaan Simin luonnin esittelyssä ja ensimmäisenä näytti olevan Kimies Simi. Ja näitä uusia ei oo tullut. Laitan nyt joku, ei jaksa. Ylisuorittaja on uusi. Sitten meillä on, onko meillä jotain muuta? Ei ole. Tää väittää, että olisi uusi, mutta kun ei täällä oo. Se varmaan kuuluu perheeseen. Tyyli kuin superkasvattaja. Mietin, kun ei näitä uusia ole. Sitten on tää uusi sisustustyyli. Simin ominaisuudet. Vihdoin! Otetaan tällainen tänne, että se ei tykkää idealistista. Ja tämä. Nää on kans uusia. Tosiaan, joo. Eli katsotaan mies Simin vaatteet ensimmäisenä. Eli hiukset. Miehekäs sisältö. Ostetut ei, kun kasvutarinoita. Tällainen. Tässä on kunnon tämmönen mustat kiharat, mutta siis tää on mun lemppari tämä. Sitten vaatteet. Näissä Simin luonin esittelyissä on tuskaa se, kun joutuu aina menee eri kerrallaan. Ja nyt mä klikkasin siitä, että joutuu uudelleen noin. Tällainen. Tää on hieno tää villapaita. Tällainen. Ja klipattiin nää vielä. Eli siinä oli kaikki nämä ja mun mielestä kaikkein hienoimman tittelin ansaitsee tämä. Sitten housut. Kasvutarinoita täm. Tää on kyllä naisille, mutta no. Täm. Ja täm. Ja tää sopii, nämä sopii yhteen. Tää on hieno luukki. Sitten tännekin on tullut uusia. Miksi nää kaikki näyttää uutta? Ai niin, kun me joudutaan sentään Simpsi uudelle. Kiva. Sitten varmaan koko vartalossa ainakin on uusia varmaan näille miehille. Jos on tämmönen. Fitness asuu. Siinä on kaikki mitä miehille on tullut. Niin kuin pähkinän kuoressa käytynä. Joo, kaikki miehille tullut oli pähkinän kuoressa tuossa. Eikö oliko? Kun siis eikö tuossa nyt ollut kaikki? Joo, tuossa oli kaikki. Ja sitten nainen. Jolla laitakin on jotain uutta jo. Tällainen. Nää on jotenkin tällaisia aika samanlaisia toistaa nämä hiustyylit, mutta sitten täällä on tää uusi. Tää on varmaan hienoimpia näistä kaikista, joo. Sitten meillä on tällainen uusi. Käydään nyt tässä tälleen, nää on hienoja. Oikein tälleen käydä nyt vaan läpi ja tää on mun mielestä hienoin. Näihin sopiva, koska tää on yksityiskohtaisin. Sitten tämä. Nää on samoja. Paitsi nämä ja tämä ja... Nää kaikki muut on samoja kuin mitä miehen luonnissa. No nää on... Tää sopii tälleen näin. Sitten meillä on vielä... On yläosat. Me käytiin ne jo. Sitten koko vartalo täällä. Okei, täällä on tällaisia aika perus. Tää esimerkiksi on aika hieno tällainen. Joo. Nyt se pisti sen kasvutarinoitan pois. Kiitos. Ja sukkahousut tuli sieltä. Joo, nää kaikki on ne samat, mitä on ollut. Käydään vielä kaikki nää läpi. Jos se ehdottaisi jotain uutta. Ei
ehdota uutta. Siinä siis oli kaikki naisille tulleet asiat tuolta alueelta. Sitten naisille on korut. Eli tuolla korvakorut ei näy oikein, mutta jotain ametistia selkeästi. Sitten meillä on vielä nämä. Ei ollut tullut hattuja tästä. Ja no, nämä on kyllä jo tullut aikoja sitten. Ei tää oo. Tää on kato, kun mä joutuin lataa Simsiulle. Tämmönen. Vihdoin tällaisia uusia. Ja sitten tällainen länkkäri hattu. Ja sitten täällä on niinku nää. Joo. Mieheltä on ohjattiin muuten katsoa hatut, mutta samat hatut taitaa olla täälläkin. Ei ole hattuja. No okei, tätä länkkärihattua kyllä voi käyttää. Ja sitten vaaperot. Katsotaan nyt poikavaaperot ensin. Ja uusia hiukstyylejä. Tämmönen. Joo, nää on. Tää on aika hieno. Tämmönen stylistinen. Oh. Tämmönen, mulla on ollut tällainen vielä pitemmällä kielellä tämmönen, missä menee tällaiset tupsut. Koko vartalo asut. Oh, kanna! Simsi, joo. Tää on hieno tää kana. Tää kana on hieno. Sitten täällä on varmaan uusia näitä. Hetkinen! Eikö näillä oo muuta? On täällä. Täällä äskunen joo lasit jälleen. Eikö täällä ollut kasvoissa? Oottakaa, syntymämerkit on tullut Simsiin. No mie en nyt tiedä, että täällä on tarkkaan missä nyt on syntymämerkit. Täällä. Eiku ei oo. Nyt joo. Tossa on kaikki mitä noille on tullut ja täällä on näitä uusia luonteenpiirteitä varmaan. Ei oo, kun ne on samat kuin peris. Ja noin siitähän tulikin suoraan meille tällainen. Eli tällaiset hiukset ja sitten nää kaikki muutenkin sama. Eli nää on uudet, mitä ei ole katsottu vielä. Hatut on samoja. Mitäs vaatteet? No mekkoja meillä on uusia. Tällaisia. Ja tääkin on vissi uusi, eikö ei? Nää on uusia jo. Eihän näillä vaaparoillakaan sitten lopulta niin paljon ollutkaan, että... Totta, kengät, vaikka se ei näytä, että uusia on. Joo, ei oo. Joo, tää on aika jännä. Pitää vielä katsoa sieltä main-menusta, että... Oisko mut... Mut siis ei ainakaan... En mä ainakaan muuta nähny. Et mennään nyt käymään päävalikossa. Et mie nyt tiiä, että tää on kyllä nyt tosi jännä. Et tossako ne oli? Et siis olihan noin hienoja toki ja tulee käyttöön kyllä. Mutta aa, on täällä, kato. Nää selkäreput. Hetkinen, joo, me unohdettiin katsoa ihan niinku lapsetkin. Ai vitsi, täällä on niinku lapsillekin asioita, mehän vaan unohin. Mennään tästä uusi peliin, niin päästään nopeampaan, mut... Joo, mä vaan unohin. Mä unohin lapsisimit. Ja taaperot. Ja vanhukset. Mä unohin kaikki muut ikäryhmät aivan täysin. Ai kauhea. Mä ajattelin heti, että vaan taaperoille. Onhan täällä aivan järkyttävät kasat lisää näitä, et eihän tässä ollutkaan kaikki. Joo, täälläkin, kattokaa. Oho! Tää vaan on uus, hei noi... Taas tää tekee tätä tyhmää, että mitä laittaa se aina, jos mä en tiiä milloin se on jo mitä on. Se on toh... Velit vai mitä nää on joo? Niin se ainakin peli sanoo.
No, nää on ihan ok, nää sortsit ja sitten tää pitkät. Ja taas me painetaan täältä kasvustarinoista. Ja tää on jotenkin tosi tämmönen hieno omasta mielestäni. No kun mietin, missä noi on noi... Noi... Vitsin kypärä. Niin mut siis hä? Miks sä haluut, että sun Simillä on 247 kypärä? En ainakaan itse haluaisi. Koruja, mut niitä ei näy, mut tosta näkee. Kun siis missä vitsistä mä näen ne, kun ei oo täällä kasvot kohdassa. Kun siis täällä on ihan, ihan yksityiskohdat, täällä on pisaamat ja kaikki. Täällä on tää syntymämerkki, tällainen sydämenmallinen. Sitten oli ihan peruspelin nää syntymämerkit. Mä en tiedä, että harmaanakin voi olla. Mä en tiedä, että tai tällainen. Tällainen, aivan järkyttävä, jos sulla olisi tällainen. Mutta eihän mä huomannut, nää on varmaan pojille samat, mutta... Eihän mä huomannut. Eihän täällä on hampaitakin uusia. Niin, täällä on tällaisia, että täällä on lähtenyt hampaita, kattokaa lähtee vetää. Joo, siinä on kaikki, mitä tytöille tuli. Toki kulmien arvet. Mun kasvutarinasta kyllä. Ja pojillekin tuli varmaan noin samat kaikki kasvumerkit, joten joo. One news, joo. Nää on kaikki samoja. No täällähän on uusia, mut nääkin on muista lisosista. Tällainen tuli. Tällainen raksapoika. Siis onks nää kaikki muut samoja? Oh. Mulla on vähän epäuskoinen fiilis, mut... Hei, monitarraisuus. Täällä on näitä. Uusia. Joo, tää on vähän jännä tää. Et ei näillä sinänsä oo paljon. Tavallaan. Siis on täällä toki paljon, mut siis tosi outo. Sulla noi, tän kupu. Joo, nää alkaa olla nyt nää samat. Onks tää kasvutarinoita lisäosasta? Kerro mulle. On, joo. Eli... Joo, tästä lähtien se vissiin on sit jo samat vaatteet ylöspäin. Ebony sick of... Ihan vanhukseksi asti. Onko? Joo. Vanhukseksi asti kaikki on sit sama. Eli siis tässä oli kasvutarinoita lisäosan esittely. Ja kiitos kun katsoit ja se oli sit tältä erää. Bye bye. Ja tässä oli kaikki kasvutarinoita lisäosan jutus. Katso ihmeessä viime video, jossa mä kävin läpi esineet ja katso ihmeessä tää video, missä mä käyn läpi nyt, kävin tän kasmoodin läpi. Eli kiitos ja toivottavasti piditte ja se olisi täältä erää. Bye bye!